Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille ja taas kerran keli on mitä mahtavin. Aivan superhieno sää, kattokaa tänne taustalla. Pikkusen on pakkasta, semmonen 5 astetta. Ja puissa on kivasti lunta ja todella valkeaa. Vähän on semmonen jo iltahämy, joten sinänsä tää keli nyt ei ole mikään paras mahdollinen kuvata, mutta hauskaa tulee varmasti olemaan. Tänään keskustellaan vähän luontovideoista ja ylipäätään ehkä ensi vuodesta ja rauhoitutaan hieman tämmöisiin rauhallisiin tunnelmiin. Lähdetään kävelemään mettään ja etsiin vähän jälkiä erästä asiasta. Kerron sitten, kunhan ollaan siinä metsänlaajalla, että minne ollaan menossa. Ja tosiaan muista ihmisiä, että tykkäys tälle videolle. Sillä tavalla voit tukea näitä mun tekemisiä ja muista katsoa videon alusta loppuun. Sekin on yksi iso tekijä, millä voit tukea. Mut joo, lähdetään katsoa metsänlaitaa, että minkälaisen metsän oikein lähdetään sukeltaan. Lähdetään tänään tämän näköiseen metsään. Vähän seikkailemaan, lähdetään etsiä, löytyisikö sieltä palokärjen tekemiä jälkiä. Tuolla on semmoinen alue, missä viime kesänä kuvasin palokärkiä ja niistä itse asiassa ei ole vielä kuvia eikä mitään teille nähtävillä, mutta niistä on videota otettu. Niin lähdetään katsoa tosiaan, että onko sen vielä myllännyt siellä niitä puurunkoja. Siellä on tosi vanhoja puita, niin ne etsii sieltä ruokaa ja sen takia ne nakertelee siitä kaikki ne kaarnat pois ja syövät sitten sieltä. Jännityksiä jää myös, että nähdäänkö tänään ahma. Tällä alueella on liikkunut ahma myös joskus, niin se on siisti alue. Ikinä ei voi tietää tavallaan, mitä tulee vastaan. Let's go! Ensimmäiset jäljet pongattu, eli tästä samasta kohtaa on mennyt orava ja sitten on mennyt rusakko, eli jänis. Näin niin kuin suomeksi. Eli tällä alueella liikkuu tosiaan oravia, jäniksiä, myyriä aika paljon. Laitettavasti löydetään ihan pian myyrän jälkiäkin. Tässä on pelto aika lähellä, niin sen vuoksi niitä liikkuu tällä alueella. Mutta jatketaan matkaa. Tästä on vielä aika pitkästi matkaa siihen alueelle, missä on niitä lahoja puita ja niitä palokärkiä ollut. Niin tää ei nyt hirveästi meitä hyödytä ihastella tätä metsää. Tää on tosi hienon näköinen metsä kyllä. Tää on niin kuin tämmönen ihan täys kuusi metsä. Tänne on ehtinyt tulla aika paljon lunta, niin tää liikkuminen on ihan superhankala. Ja ne uppoo niinku polvia myöten. Jätettiin jo toi kuusi metsä tonne taakse. Se on aika lyhyt pätkä tuossa, niin äkkiä kävellään siitä ohi. Se jatkus kyllä tuonne päin, mutta siellä ei hirveästi ole mitään elämää niinku näkynyt, että oon siinä yli 10 vuotta liikkunut. Eikä ole löytynyt kyllä mitään erikoisuuksia. Siinä on semmonen kiva pieni puro kyllä. Siinä purolla on joskus kiva käydä kuvaan, mutta nyt se mahtaa olla kyllä lumea jään alla siellä, että ei päästä edes näkemään sitä. Luonnossa liikkuessa kannattaa aina kiinnittää huomiota just jalanjälkiin. Tässäkin on todella paljon liikkunut jäniksiä ja kannattaa liikkua paljon siellä luonnossa. Jos sä löydät jostain alueelta just palokärjen tekemiä reikiä puissa tai muuta, niin tiedät, että ne liikkuu sillä alueella. Sä voit käyttää sitä hyödyksi sitten sitä tietoa, että voit joskus käydä kuvaan niitä tai muuta, että kyllä ne liikkuu usein samoilla alueilla. Just kun katkasin videoni äsken, niin parvi pyrstötiasia lenti mua kohti. Ja voin sanoa, että en ole koskaan ennen nähnyt tässä metsässä pyrstötiasia. Ja tuota määrää en etenkään. Niitä oli oikeasti varmaan 5-8. Yleensä mä oon nähnyt ihan 3-4. Tuossa oli tosi monta. Ja se mikä mua niin ihmetyttää on just tää, että ne oli täällä, tässä metsässä. Tässä varmaan talviruokkia muutakin lintuja täällä. Täällä on todella paljon just talitiasia, hömötiasia, sinitiasia, töyhtötiasia ja näköjään nyt on myös pyrstötiasia. Mitä ihmettä? Milloin ne on tänne tullut? Siistiä. Mä tykkään. Toi on yksi mun lempi niinku tiaisista ehdottomasti toi pyrstötiainen. Se on tosi semmonen sympaattisen näköinen söpöeläin. Semmonen pyöreä, millä on pitkä pyrstö ja valkea ja hauskat mustat pienet silmät. Ja se on tosi kyllä hauskan näköinen elukka. En saanut kunnon videota, se tuli niin yllättäen puskista tohon. Mä yritän vielä ottaa niistä videota. Mä lähden takaspäin kävele. Ne meni tohon suuntaan, niin koitan etsiä jonkun kohan, missä ne ruokailee tai muuta. Ja yritän siinä saa niistä jonkun verran videota. Toi on tosi pimeä vaan toi metsä, niin se on tälle mun toiselle kameralle vähän haastava paikka, mutta eiköhän me sitten selvitä. Katsotaan miten käy.
päätin jatkaa matkaa, koska tästä on vielä pitkä matka niille lahonneille puille, niin pakko päästä liikkeelle ennen pimeän tuloa. Kello on joku 3 tällä hetkellä ja voi kyllä huomata, että alkaa taivas pimentyä. Se näyttää teille ehkä tässä valosammalta, koska mä oon valottanut tämän videon silleen, että näyttää niin kuin olisi päivä, mutta silmille täällä on jo aika hämärä. Harmi, ettei päästä tätä pyrstötiesiä näkee paremmin. Pitää katsoa, olisiko tässä matkalla jossain kohti lisää niitä vielä. Saatais kuvattua sille, että näkisittekin miltä se näyttää. Voitte kyllä googletella, jos haluatte, jos ette tiedä miltä ne näyttää. Oon miettinyt paljon niinku tulevia vuosia, että mitä ihmettä mä teen näiden YouTube-videoiden kanssa, kun valmistuin koulusta. Sitten mulla on työjuttuja tulossa ja näin edespäin, niin missä välissä mä ehdin enää tekemään YouTube-videoita. Se on mulle tällä hetkellä se kaikista kovin paikka miettiä, miten mä jatkan näitä juttuja tulevaisuudessa. Aika ei vaan riitä kaikkea enää sen jälkeen. Mut toivon, että pystyis kuitenkin jatkaa videoiden tekoa vaikka viikoittainkin, mutta jotenkin kevyemmällä tavalla. Pakko hengähtää hetki. Mut niin, kalastusvideoiden tekeminen on todella raskasta, koska sä et voi tehdä niitä yhdessä päivässä millään tavalla. Se yksi reissu voi kestää jopa 12-20 tuntia, jopa enemmän, kuten Kainuun taikaa. Noi leffat on kestänyt useita päiviä. Sitten niiden editoinnissa menee helposti monta päivää taas ja se oikeastaan tekee sen, että niitä on mahdoton tehdä työaikana ihan täysin, että se on tosi hidasta. Pakko niinku miettiä, että mitä muuta voi keksiä. Siksi mä oon miettinytkin, että jos näitä luontovideoita pääsis tekemään enemmän, niin näitä olisi kiva kyllä tehdä tälle kanavalle. Ja onhan nää siistejä. Kattokaa tätäkin maisemaa, vaikka tää nyt on vaan pelto ja puita, niin onhan täällä nyt hienon näköistä. Ja kyllähän tää rentouttaa. Siitä ei pääse mihinkään. Mulla on ollut vähän hankaluuksia itellä nyt syksysi aina tavallaan saada itelle semmoista rutiinia. Tavallaan semmoista, että on hyvä fiilis koko ajan ja jaksaa tehdä kaikkea ja keksii hauskoja juttuja. Ja mulla on ollut aina syksyn tää sama. Tosi niin kun inspiraatiot loppuu, tosi semmoista harmaata, mustaa. Mä nukun todella, niin kun, se voisi sanoa huonosti, koska vaikka mä nukun 9 tuntia, mä oon todella väsynyt ja näin edespäin, niin se on tosi raskasta. Ja nyt kun luonnossa käy, niin heti huomaa, mä rupeen niin kun fiilistelee ja mulle tulee se hymy kasvoille pitkästä aikaa ja ylipäätään niin kun rupee juttu lentämään. Saan nähdä, miten ensi yönä sitten riittää 8 tunnin unet, vaikuttaako miten paljon tämmönen luonnossa oleminen siihen. Tää luonnossa liikkuminen on myös tosi hyvä tapa pysyä terveenä, niin kuin mieleltä. Tästä saa tosi paljon energiaa ja semmoista hyvää fiilistä, ainakin itse saan. Toki kaikki ei varmasti saa, joidenkin mielestä on ihan kamalaa liikkua luonnossa, mutta mulla niin kuin erityisesti niin keho tavallaan puhdistuu suorastaan täällä. Tästä on mennyt nyt se kuuluisa myyrä. Tai sitten tää saattaa muuten olla. Tää muuten on joku muu. Tästä kohtaa mä olisin mennyt sittenkin olisiko kärppä? Se on hyppinyt. Aika siisti. Mutta tällä alueella on myyriä, joten en ihmettele vaikka olisi kärppiäkin. Voi olla lumikkokin. Hyvin pienet jäljet, mutta on peittynyt vähän lumealle, niin paha sanoa tarkemmin, minkä jäljet noi on. Mulla on itse asiassa tosi lähellä nyt sitä aluetta, missä niitä lahoja puitaan, joten lähdetään rympiin tuon metsän läpi nyt seuraavaksi. Ja lähdetään katsoa, että löytyykö sieltä puunpaloja maasta vai mikä meininki siellä on. Mun pakko ihan kohta lähteä nimittäin takaspäin, koska täällä on niin pimeää jo. Mä voisin näyttää teille tällä tavalla, miten pimeää täällä on. Täällä on jotakuinkin näin pimeää tällä hetkellä. Oikeasti. Mun niinku silmille. Vähän näytä sitä siltä, että täällä ei ole nyt niitä palokärkiä ollut. Voi olla, että ne on siirtynyt vähän eri kohtaan tai ehkä toiselle puolelle jopa. Silläkin puolella niitä on nimittäin ollut. Niistä voisi saada aika kivan kuvan talvella, kun ne on mustia punapäisiä ja
sit täällä on lunta, niin voisi olla aika kiva semmonen kontrasti siinä. Mutta täällä on niin paljon lunta, että lähes supermahdoton kävellä. Vielä pitäisi kävellä tonne aika paljon. Tässä on jo puita, mitä ne on syönyt kesäaikaan, just näitä kaatuneita. Ne on kuorinut ihan puhtaaksi, mutta nyt talvella tietenkin ne on lumealla, niin ne ei pääse niitä syömään, mutta tässä on yksi pystyssä oleva puu. Tässä kohtaa. Sinne päättyy. Niin tätä ne on syönyt. Voitte huomata tästä pinnasta. Tää on ihan tämmöstä syötyä. Joten tällä alueella ne on ollut, mutta tätä ne ei ole nyt kyllä syönyt ollenkaan. Ei näy nyt ollenkaan niitä lintuja, mutta laitan tähän kun tosiaan niitä kesäisiä pätkiä pyörimään. Näette vähän minkälainen mesta tää on ollut kesällä ja täällä tosiaan silloin liikkui niitä palokärkiä. Aion kyllä tulla tänne varmasti uudelleenkin joskus vielä, mutta nyt mä en kehtaa lähteä tuonne ihan syvimpään metsään, koska tiedän, että en ehdi valossa aikaan takaisin. On mulla taskulamppu, mutta se ei ole mitään mukavinta tuolla pimeässä metsässä taskulampun kanssa seilata tämmössä umpihangessa. Mä oon joskus tehnyt videonkin, kun mä talvella, se taisi olla jouluaikoja, meni pimeään metsään pelkästään taskulampun kanssa etsimään kirjeitä. Se on varmaan jostain 2015 vuodelta. Se oli aika hurja, kun silloin mä eksyin sinne mettään samalla kun etin niitä kirjeitä. Ne piti mahdollisimman nopeasti löytää sieltä muistaakseni ja mä juoksin siellä. Lunta oli sen verran vähän, että sit yhtäkkiä mä en vaan enää löytänyt niinku sitä reittiä, mistä mä olin niinku tullut tai mennyt. Se oli semmoista niinku kauheita siksakkia se mun käveli. Se on ihan hauska video. En muista, onko se vielä julkinen. Voitteko te sen katsoa vielä sieltä? Kuten sanoin, niin en ehdi kotiin ennen pimeetä. Mulla on tällä hetkellä iso arvo. 4000. Nyt se on 25600. Tästä voitte päätellä hyvin paljon, miten pimeätä täällä tällä hetkellä on. Ja voin sanoa, että en ole koskaan ennen käyttänyt 25600 isoarvoa. Ja silti se on yli pykälä alivalotettu. Että joo. Kiva olla täällä pimeässä metässä. Mutta on hienon näköistä olla takana, kun siellä kuitenkin näkyy aurinkonpaiste. Melkein. Mä oon miettinyt, mitä Coca-Colalle tapahtui. Etiketti on väärinpäin. Stranger Things. Mitä ihmettä. En ihan selvinnyt valossa aikaan kotia, mutta hyvin se silti meni. Nähtiin tosiaan jäniksen jälkiä. Varmaan jonkun lumikon jälkiä tai jonkun muun. Tämmösen pienemmän pedon jälkiä. Ja sitten oraavan jälkiä oli, pyrstötiaisia oli. Löytyi myös se palonkären tuhoama puu, mutta niitä palokärkeä ei levetty eikä jälkiä, että ne olisi nyt ollut siellä. Ja kaikkea. Siis todella paljon jäniksen jälkiä tuolla alueella. Sillä voisi joskus käydä ehkä uudelleen etsiä myös niitä jäniksiä. Mä uskon, että ne liikkuu just hämärän aikaan sillä alueella, niin saattaisi joskus vaikka nähdäkin niitä. Ja ne palokärät on tosi mielenkiintoisia eläimiä, että no hienon, todella hienon näköisiä. Ja ne ääntää hauskasti etenkin ne poikaset silloin kun ne on siellä puussa. Niin. Mulla on yksi semmonen video Kainuun taikaa, olisiko 2016-15 vuodelta. Ja siinä on semmonen aloitus, missä on palokärän poikasia, ne siellä pip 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 ääntää. Ja Juuso sitten ääntää niille kuin nakkenakuttia, kun ne menee takas sinne pesäkolonsa. Ja niitä ei näy enää. Juuso tosiaan ääntää niin kuin nakkenakuttia ja ne tulee sieltä takas. Pip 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 huutamaan takas. Mut joo, hei. Tällä kertaa nyt ei tämän enempää sitten ihmetellä. Katsotaan, mitä tulevaisuutta on tullessaan. Ja kiitoksia kaikille, että kommentteja tuonne alle ja tykkää tästä videosta ja on kattonut tänne loppuun asti. Tekisin mieleni jotain erittäin hauskaa tässä lopussa, mutta mulla ei ole millään enää voimia.
Väsymys on silmin kosketeltavaa. En tiedä huomaatteko. Tästä voi saada pikkua tähän videoon. Okei, emme sisätilasta saatu. Mut hei, ensi kertaa ja ei muuta kuin moro.